Ja oliko vielä aiheita, josta oppositiojohtajat haluavat keskustella? Edustaja Soini. Mennäänkö Euroopan unioniin? Se on unioni, joka hallituksen toimesta nauttii todella suurta luottamusta, mutta valitettavasti pujopäätili oli tuloksena, ei oikein hyvin mennyt. Arvoisa puhemies, haluan kysyä pääministeri Kataiselta, oletteko te tyytyväinen tuohon karuselliin, niihin sopimuksiin, joita EU ei edes itse noudata, esimerkiksi no bailout, ei tukipaketteja sääntö. Miksi te ette kannata Soinin Cameronin linjaa, eli että neuvotellaan uudet, paremmat ehdot, tehdään parempi diili, sen voisi vielä vaikka diilin jäsenetkin hyväksyä. Tehdään parempi diili, vähemmän EU:ta ja parempaa EU:ta, ja lopulta siitä kansan äänestys. Mikä siinä kansanäänestyksessä pelottaa teitä kyllämiehiä? Pelottaako se, että kansa äänestää väärin, vai minkä takia siitä ei kerran sukupolvessa saisi äänestää? Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, tuo on hyvin mielenkiintoinen ajatus, että kerran sukupolvessa äänestettäisiin aina kaikista kansainvälisistä sopimuksista. Ihan vaan noin niin kuin huvikseen, että äänestetäänpä nyt kyllä vai ei YK, kyllä vai ei EU, kyllä vai ei euro. Eli että me aina kerran sukupolvessa 5 vuoden välein vaikkapa tai 10 vuoden välein äänestäisimme, mikä valuutta Suomelle tulee. Tätäkö tässä salissa halutaan? Kansanäänestys, mitä valuuttaa kukakin haluaa käyttää 5 vuoden päästä? Onpa todella linjakasta politiikkaa. Edustaja Soini, mistä te aloittaisitte sen toimivallan karsimisen? Mistä te aloittaisitte? Mikä olisi se toimi? Kun me olemme ymmärtäneet niin, että kun Euroopassa on ollut ongelmia, ne pitää korjata. Meidän pitää pystyä tiivistämään unionia siten, ettei samanlaisia hölmöyksiä enää voida tehdä. Me tarvitsemme pankkiunionin, me tarvitsemme yhteisen kriisiratkaisun mekanismin, me tarvitaan tiukemmat talouskurit. Tämä kaikki on tiukempaa integraatiota, tiukempaa kuria. Ja tätäkö te haluatte, hyvät ystävät, purkaa? Meidän käsityksemme on se, että laadukkaampaa Eurooppaa korjataan ongelmat, jotta elämä olisi vakaampaa. Edustaja Soini. Puhemies, eurosta ei äänestetty toisin kuin Ruotsissa ja Tanskassa. Siellä muuten äänestettiin ei. Teille tuntuu olevan yleiseurooppalainen tapa, että silloin se kansanäänestys kelpaa, kun tulos on oikea, mutta se oli väärä teidän kannaltanne Ranskassa, Hollannissa ja Irlannissa. Sitten äänestettiin uudestaan, eikä mennyt sukupolveakaan, meni 1 vuosi, arvoisa. Kuinka te tämän selitätte? Ette te tätä oikeastaan mitenkään pysty selittämään. Mutta minkä takia? Onko EU ikuinen? Oliko frankkien, ottomaanien, neuvostoliitot, oliko ne ikuisia? Ei kai se mikään vankila ole, josta ei pois voi päästä. Pääministeri Katainen. Puhemies, tämä menee hyvin mielenkiintoiseksi. Eli me äänestettäisiin siitä, että päästään ulos EU:sta. Meillähän oli kansanäänestys ja kansa äänesti silloin kyllä. Mikä se on, että se tulos ei kelpaa? Onko se todellakin samaa myös valuutan suhteen, että kun tehtiin päätös, että liitytään valuuttaan, että joka 5 vuoden välein myös kansanäänestys, mitä valuuttaa Suomi käyttää? Eihän se nyt ole. Kuka semmoista haluaa? Minkälaista talousvakautta se teidän mielestä toisi? Mutta siitä huolimatta meidän pitää pystyä keskustelemaan EU:n tulevaisuudesta. Meillä on isojen päätösten kevät itse asiassa tulossa. Millä tavalla pankkiunionia syvennetään? Onko niin, että perussuomalainen puolue on sitä mieltä, että sitä ei tarvita ollenkaan? Hallitus on sitä mieltä, että me ehdottomasti tarvitsemme. Meidän on pakko pystyä tekemään ero pankkien ja valtioiden välillä. Meidän on pakko pystyä saamaan sellainen eurooppalainen järjestelmä, että tulevissa pankkikriiseissä omistajat ja sijoittajat kantavat ensimmäisen vastuun. Ja vain hyvin, hyvin harvoissa tapauksissa, jolloin koko vakaus on uhattuna, veronmaksaja voitaisiin edes teoriassa pyytää apua. Tämän puolesta hallitus tekee työtä.